nyt vois säätää kyllä vähän sen tota. Menisiköhän toi D-linkki tossa, saatana? Mun mielestä toi D-linkki menis kyllä perkele. Se menis kyllä tota tossa. Mikähän johto täällä lähtee tota tonne mulle? Otetaan. Näit pitäis alkaa nimittäin myöskin joskus vähän. Siitä onhan näitä revittykin tässä, mutta revitään aina joskus kun jaksella. Koneellahan ne tietysti vois helposti vetää. Lähteeks toi vielä tosta? Jaa, eipäs muuten säädetäkään vielä. Vittu kun mä en muista, mihin. Mikä on johto, mikä lähtee tonne kämppään? Mikä menee mun kämppään, saatana? Se menee muuten tuolta. Vittu, nää on kyllä oikein. Se menee tuolta jostain. Mä haluisin nää kaikki jotenkin vittu järkevämmin. Mihinkäköhän näitä rupeis laittamaan? Kämppä täytyisi saada siirrettyä ton taakse. Ton taakse tulee kaikki radion kamat. Eli alakerran studion nettijuttu pitää siirtää tänne. Tai se on itse asiassa jo siellä. Kämppä pitää siirtää tähän. Siihen ehkä laitetaan kytki. Mikälainen viritelmä tähän pitäisi tehdä, että olisiko siihen hyvä laittaa hylly? Tää on muuten hauskaa, kun täällä ei lue missään johossa yhtään niin kuin mitään. Ei oo ehtinyt vielä laittaa ylös. Tehdään tota. Sitten mä voisin tehdä sellaisen testin tässä, kun tää on pahaa tää pirkkakahvi. Ihan oikeesti ihmiset, saatana. Kauheet kuraa. Kamalaa kuraa. Tota, mites me tehtäis? Onks meillä täällä 12 volttia 1 ampeeri? Voisko nyt ihan oikeesti vittu, tää plussa keskellä, miinus tuolla. Voisko olla niin hyvä tuuri, että me saatais tää käyttöön? Voisko tää käydä tän? Tää on muistaakseni 12 volttia. Käy sinne. Mitähän tää niinku haluu oikeesti tota virtaa? Mä oon vaihtanut tänne konkat. Ai vittu hei. Tää lukee 9 volttia. Ja tässä on 12. Siinä on 3 voltin ylitys. Mä oon sitä mieltä, että se kestää sen. Reguloituhan toi saatana on. Mä olen sitä mieltä, että se kestää sen. Kyllä se sen kestää. Tää on tasavirtaa tuottava laitos. Toi toimii muuten hyvin tää juttu tässä. Manuaali. Painetaan stoppia, painetaan plate. Toimii. Joo. 12 volttia tuo lukee. Mun mielestä mä oon ajanut tätä 12 voltilla ennenkin, että tota, ei tässä mun mielestä mitään hätää. Mä melkein laitan tän perkeleen kuin ton vitun D-linki. Kyllähän tää SMC nyt heittämällä vittu parempi on. Toi on vähän tollanen rimpulalelu, toi D-linkki. Mutta tota, mistäs mä saan tänne sähköä?
sähköä jostain. Mun pitäis toi pääsoittokone muuten. Vittu, nyt aukettua muu. Pääsoittokone. Tässä on sähköä, saatana. Mun mielestä tää pelaa kyllä 3 voltin ylijännitteellä ihan hyvin. Ainakin nurkas mulla oli 3 voltilla tää käytös. Kyllä se on. Mä taidan laittaa tän tonne. Toi D-linkki kyllä helvettiin. Vittu, se on kyllä sellaista paskaa käteen. Mikähän tässä oli salasana? Saatana, kun en muista. Mun pitäis... Siellä on varmaan videon siirto menossa. Käydään katsomassa. Se pitäisi saada nyt ensin siirtymään, sit mulla voidaan siirtää tää tänne. Pitäisiköhän toi radion surffauskone siirtää omiin juttuihinsa. Tämähän meni jo tänne. Aamuinen säätelyvideo. Sitten on joulukalenteri, ensimmäinen luukku. On avannut joulukalenteri. Kato taas. Toi tosta. No, muutus nyt. Noin. Pistetään tosta joulukalenteri. Tää on mun video, että saa kuulua äänet taustalla. En tiedä, vahingossa muuten painoin tossa, mutta on ne kiinni vielä. Katsotaan, mitä täältä ykkösluukusta löytyy. Millä sen saa auki? Millä mä saan auki ykkö? Nyt se voidaan laittaa kyllä julkiseksi tosta noin. Julkinen noin. Niin se on tosissaan muuten joulukuun eka. Mäpäs teen sellaisen jutun, että... No niin, nyt me aiotaan asentaa. Meillä on nyt tossa ehjiä koneita, noi on tutkittu, noi on ehjiä. Mitä tossa toi hakee? Yksi. Mun pitäisi joku striimi löytää jostain. Mikähän johto se muuten on näistä, saatana, kun näitä täällä menee? En mä näe näitä johtoja kyllä mitenkään päin. Mistähän se oikeesti tulee, saatana? Se pitäis saada tohon D-linkkiin kyllä. Nyt väliaikaisesti. Toi SMC-hän tohon tulee jossain kohtaa, mutta... Mitenköhän tämä ihan oikeasti nyt kulkaas menee, ihmiset? Ihmiset? Onks täällä yhtään varma? Missä? Ei. Miten tää soi näin saatanasti tässä tää johto? Laitetaan toikin tonne. Toikin tonne. Kyllä se jossain se sieltä on, saatana. Jossain se on, jossain. Otetaan tällainen hieno jakkara. Kokeillaan, toimiiko jakkara. Nyt toimii jakkara. Vähän se heiluu. Jokuhan se noista nyt vittu on. Sieltä lähtee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 johtoa. Täältä vitun D-linkin kytkimeltä. Nää on muuten hyviä D-linkkejä, nää on järjestänyt. Tää on vähän huonossa paikassa, jos hajoo, niin... Mikä täällä perkele on? Tähän pitäisi melkein joku hyllyn tapainen laittaa. Tää pitäisi kaikki olla niinku helposti silleen säädeltävissä. Minkähän värinen se johto muuten on, mikä sinne menee? Kun sinne menee 2 johtoa. Se on tämä. Tollainen valkoinen ja harmaa. No. Onko ne harmaa? Ne on kaikki saatana just tollasii, että... Säilyisköhän nää nyt vittu, jos ne... Jotenkin roikkuis tossa, niin... Onkohan siellä... Lipsit kohdallaan. Säilyis ne nyt siinä? Jos ne nyt vähän aikaa siinä pysyis. Siinä on mun palomuuripurkki tää näin. Nyt mä pitäis keksiä, että mikä vittu näistä oikeesti ois se.
Ei tapahtunut mitään. Mutta kun sieltä ei tuu ees ääntä, saatana. Mä saan sitä takaisin muuten kesken lähetyksen, jos tää perkele hajoo, niin vittumaiseksi menee. Siellä on... Otetaan toi tosta. Olisikohan toi ykkönen nyt kumminkin vittu kytketty? Minnekähän tää ykkönen on perkele kytketty? Ykkönen sammutti jotain. Käydäs kattoo toi, miksi mä pone. Noi pitäis joskus laittaa silleen, että... Onks täällä... Network coupling unplugged. Olisiko se ollut toi johto? Ykkönen tänne. Ainakaan täällä ei ole nettiä. Siirretään se saatana tonne toisen purkin taakse toi noin. Eli tänne. Me voidaan sitten siirtää. Eiku, mikä se oli? Se oli tämä. Mihin vittuun tää menee? Se on toi jossain... Nyt mä en oikein ymmärrä tätä juttu. Tuu saatana. Jos kerran tää on kytketty irti. Muistan, että mulla oli joku johto oli muuten sellainen, että se yksinkertaisesti perkele aina irtos. Eihän se toi ollut, saatana. Saatto muuten olla toi johto. Voi olla, että se on palomuurista otettu suoraan. Mennäis kattoo. DNA is now connected. Eli se on toi saatana. Siitä on lipsi paskana. Siitä on lipsi paskana. Otetaan toi tuolta. Saatana. Mihin tää menee? Tää on nyt se johto, mikä menee tonne mulle. Laitetaan se tonne. Toi muuten varmaan on, oisko toi? Sieltä loppu kyllä kaikki liikenne. Se ei ollut tää. Se ei ollut toi johto. Tää on kyllä tosi kyrväs paikas oikeesti vaihella tätä. Jos joskus joutuu vaihtelemaan, niin... Kun täällä soi nää vitun johdot, saatana kaikki. Miks et sä mee sinne, perkele? Mikä tässä nyt vittu maksaa? Miks et sä vois sinne mennä? Nyt se on kiis siellä. Mennään kattoo, sainko mä IP-osoitteen. Se on nyt sitä D-linkkikuraa sitten, mutta se nyt saa tässä mennä. Kyllä se mulla himassa toimi yllättävän hyvin. Katsotaan saanko mä... Mä haluun nää koneet ihan omaan ylhäisyyteensä. Mitä helvettiä? Voin tuoda kuule ihan vantaalaista ES. Mitä mä kirjoitan? Vantaalla. ES:kin on parempaa. Joo, kirjoitetaan välillä Vespu. Mahtaaks meillä muuten... Tää kone ei päivittele yhtään mitään. Katsotaan toimiiks meillä nyt saatana tonne alakertaan yhteys. Kun mä periaatteessa haluisin... Onks meillä on pesukone muuten lopettanut elämä? Vittu, onpa tullut lunta muuten tonne nyt kun kattelee. Aika paljon. Mitähän vittuu täällä nyt tapahtuu? 49 000 IP-osoitetta asensin ton proxy-softan tohon. Että pääsee sitten tarvittaessa pyörittelemään.
Hyppää rotti tänne tuu. Tule vaan, venyttele välillä. No tuu tänne tuu. Eiku tänne. Tule. Tuu. Hölmö. Oksa hölmö. Oksa hölmö. Häh? Käy kölliä siihen käy. Niin. Otetaan tuo rähmä tuolta pois, noin. No, se on vieläkin siinä. Noin, nyt on rähmäkkä pois. Nyt on rontti rähmäkkä pois. Mitä rontti? Harmaata on tullut tohon sun nokkaan. Vammalta on tullut. Vanha poika herra. Mikä sä oot? Ihan oot sen näköinen, kun kohta tulisi röyhtäisy. Tule kohta röyhtäisy. Otetaan tuo rähmä tuolta toiseltakin silmästä pois. No. Noin, otettiin rähmäkkä pois. Mulla on nyt täällä tällaiset, kuulkaas. Missähän toi oli? Mulla himassa toi käytös. Mikä kone tää on? No tää on mun, joo. Tästä pitäisi päästä suoraan tolle hallintapurkille. Täällä on varmaan helvetisti, niin... Ai vittu, tässä on nyt yksi juttu tässä on muuten, saatana, mikä on perseestä. Tässä on nyt sellainen juttu, että tältä koneelta ei sitten pääse printtaamaan tuohon verkkoprinterille tavaraa. D-Link DI604 Web Configurations. Nyt katsotaan vittu vähän, mitä täällä nyt oikeasti on. Täällä on... Mitä vittua? Aa, joo, nyt mä ymmärrän. Toi on 187 ton IP. Niin mähän kytkin vittu ton tonne noin. Katotaas. Pääseks mä etänä tonne noin? Miksei se muuten vastaa? Mun olisi pitänyt päästä tolle koneelle, mutta... Siellä varmaan on... Mun mielestä tossa ei ollut edes saatana... ...lokia. Mitä vittua? Eiks nyt on novemberi? Miksi täällä lukee, että ei voi konnektoida smtp.phnet.fi? Eikö sitä vittu enää ole olemassa mukaan? On se ollut mun mielestä olemassa ennemmin ja tälleen, kun... Tälleen. Mitä täällä on nyt aktiivisia sessioita? Ihmeellisiin osoitteisiin muuten vittu otetaan yhteyksiä, tässä kun kattelee vaan. No toi on ihan normaali, toi Googlen nimipalvelin. Googleen voit aina luottaa. Ei ne kyttää mitään. Next. Helvetisti täällä on kyllä nettiliikennettä. Just laitoin purkin kiinni, niin perkele, että tätä on täällä. Ai. Tuossa on Mac-osoite. Minkä takia täällä ei näy tää kone? Taas. Katsotaan, saatana. Missä meillä on vittu... Missä oli toi virtuaaliserveri? Katsotaan paljon täällä on. Keittiö 1 VNC. Täällä on kaikki nyt, saatana. Täällä on kaikki nyt vähän sellaista paskaa käteen hommaa. 8088. FTP on vittu tollaseen aliverkko-osoitteeseen kuin 127 aina auki. CD-palvelin. Pitäisikö se CD-palvelin ryppää? Ei vittu, mitä vittua sillä tekee? Voisin sen laittaa silleen, että se on sisäverkko aina silloin tälle päälle. Tätä keittiö. Sitten on porttia 6000, 8080. Ah.
Tässä on nyt mielenkiintoinen juttu muuten kattoo, että mahtaako täällä olla sama meininki, kun osaako toi reitittää suoraan, kun mulla on nyt mulla on kytketty nimittäin mulla on kytketty silleen tää homma, että mulla on toi modeemi tossa. Mitä vittuu täällä? Kokeillaan piruttaa. Onks täällä mitään? Koitetaas tuleeko täältä saatana millä kyydillä tavaraa tuolta alhaalta. On tää osaa tehdä tän homman. Eli kun mulla on DNA:n yhteys tossa noin. Ja mulla on modeemin perässä, niin siinä ei ole mitään nattia eikä mitään. Et sinne tulee suoraan noita operaattorin jakamia IP-osoitteita. Niin mulla on yhdessä portissa toi radion sisäverkkojuttu. Ja sen takana on nyt tää FTP-palvelin, mistä mä nyt imutan tavaraa. Ja sitten on nyt toi D-linkki tossa välissä. Mikä on eri IP-osoitteessa, niin toi osaa reitittää tän datan siirron niin hyvin, että tulee vitun lujaa, ei oo mitään rajoja. Ja mä huomasin muuten semmosen homman, kun mä tossa silloin kun toi haarikka oli tossa, niin sillähän oli siellä ADS:llä siellä siellä niin. Ja kuulemma vaan mekaninen, ettei mikään edes hirveen nopee. Niin Niin. Sellainen juttu, että mä sain siirtää, siellä oli muutama tiedosto, mitkä mun piti päästä siirtämään. Se on saman keskuksen alla. Niin mä siirsin sieltä koneelta tohon itselleni dataa. Vai mitenköhän päin se meni? Olisiko se ollut 24 mekanen siinä tai jotain, mutta mut kumminkin tuli niin lujaa, että se tuli lujempaa. Niin, se tuli muuten lujempaa kuin se saatanan nettiyhteyden nopeus. Eli et ihan kun DNAlla olisi noi omat keskukset, niin ja nyt kun mä sanon tän ääneen, niin tietysti ne rupee sitäkin korjaamaan. Mutta ihan kun se nopeusrajoitus ei toimis ton keskuksen alaisuudessa, että se osais reitittää sen suoraan niinku, että se ei edes kuule internetti, että se kulkee vaan sen oman keskuksen alle. En mä tiedä, kukaan ei varmaan nyt tajunnut mitään, mutta ei sillä niin väliin. Tuolta tulee kyllä sellaista kyytiä tavaraa, että 12 megaa tulee kamaa tänne sisään alhaat, ja ne on eri IP-osoitteissa. Eli ilmeisesti se ei kuule edes ton modemin läpi, että se osaa reitittää ton tossa palomuuripurkkien kautta. Mä en näe mitään muuta syytä siihen, että mä en näe mitään muuta syytä, miksi toi noin toimisi. Mut nyt mun pitäisi löytää se piuha, mikä menee tonne mulle kämppään. Mulla on siellä oma kone ja sit on toi videovalvonta, niin vois tumpata noin videovalvonnan ja oman koneen, niin vois tumpata tohon samaa ja sit mä voisin tollasen yhden mini-PC-jutun, niin voisin oikeastaan pistää sen tänne. Se voisi olla taas kova sana lähteä virittelemään tätä. Siinä on sitä pirkkakahvia. Laitetaan se tonne. Onkohan nämä sämpylät enää syötäviä? Noi on ollut helvetin pitkään tossa. Mitä nämä ruskeat pilkut? On niissä jo homepilkkuja, on niissä jo hometta, saatana. Voi, sinne meni saatana. Leivät.
onkohan nääkään enää muuten kunnossa? Mä en oo tota... Mä en oo aikoihin nyt sitten koskenut näihinkään. Et tota... Mitenköhän tän nyt järjestelisi, että täältä saatais semmonen hyvä näkymä teille? Niin kuin näette, niin siellä on webbikamera. Mistä se menee muuten ylös? Nää täytyy nyt saada silleen tähän, että te ihmiset näette, mitä täällä mun kaapissa pyörii. Mitä täällä? Onks täällä kahvia? Häh? Tää menee hauskaksi. Mikä vittu tää paketti on? Onks tää teetä? Mitä tää saatana on? Ja mistä mä oon saanut tällaisen? Mun pitäis se vitun kaappi saada tähän. Tähän pitäis oikeesti saada kaappi. Johku jostain tohon noin. Kaappi. Tää loktaitti pitää varovasti pitää. Se on kuulemma semmonen homma, että pitää säilyttää vilposessa. Ja mä oon sitten päättänyt, että mä säilytän sen täällä. Paikka on saatana siinä. Tää ei saa nyt kuitenkaan setkeen tuu minne sattuu. Tää täytyis olla tässä varovasti. No on se paketti, ettei sieltä pääse ruiskahtaa mitään. Varovainen. Varovainen saa olla. Sitten ei pysy täällä. Mihin mä tän laitan? Laitetaanko me tää yksi tänne taakse? Tonne noin. Pysyisikö se siinä? Webbikamera, saatana, jääkaappi. Tää on vähän ollut tota... Väliltä... Samu! Tää on niinku vähän sellainen... Mitä tää nyt vittu tapahtuu? Miks tää on tällainen? Mistä tää aukenee, saatana, tää vitun viritys? Jotenkin tää on niin ihmeellisen olonen nyt ollut tässä, että... Mä en tiedä oikein. Mitä muut täällä? Häkiä. Mitä helvettiä tälle on tapahtunut? Häh? Se on kostea, mutta ei suinkaan pilalla. Tää on ihan... Jees. Miks täällä on tällainen oikeasti tapahtunut? Se on jäätynyt tonne perkele. Mitä vittu tämä on? Niin kuin ihmiset näette, niin mä täällä ihan joka päivä käy täällä saatanan jääkaapilla täällä takana varsinkaan. Laitetaan se. Lähti kompura päälle. Laitetaan se. Nyt siitä pitäis näkyä tonne alas. Mitähän tää? Tota... Nyt se pitäisi saada se. Ei vittu, se on tota. Mihin mä tän nyt perkele laitan? Häh? Vittu, tää on kyllä taas. Elämä on vaikea. Siinä olisi mikropopcorni, mutta eihän mä osaa vittu sitäkään tehdä. Tota. Web-jääkaappi. Me aletaan, kuulkaa, suunnittelee nyt web-jääkaappia täällä. Siinä on kamera. Nää oli muuten hyviä joulutorttuja. Tai kun ne oli piparoita. Ai niin, Pasi saa piparia kuulemma. Mulle luvattiin, että mä saan piparia. Eikö se ole ihana juttu? Pasi ja pipari. Aika. Tää sunnuntain kuulkaa hienoa tällainen homma. Kyllähän mä saisin tän pysymään tässä pippelin päällä. Ei se pysy. Nyt se pysy. Eikä pysy. Ja mä saan tän pysymään tässä. Pysyisikö se siinä nyt? Noin. Nyt se pysyy siinä. Nyt me tota... Tästä tulee kuulkaas kamera tänne kuvaamaan vielä maisemia. Voisi oikeastaan laittaa ton pakastimen päälle, vaikka silleen isompaa aluetta tässä.
Network Adapter, VLANi, A-linkki, paskaa käteen, mutta haa, no siinähän heti on, saatana. Tämähän onkin itse asiassa tuohon läppäriin, olisi hyvä. Millä mä saan tän täältä? Kuinkahan paljon täältä tulee, saatana, kaikennäköistä vitunskeidaa? Missä tää on kiinni? Ei siellä voi enää mitään. Nokian näyttö, se saa oikeastaan olla siinä. Katsotaas mitä meillä täällä on. Toi voidaan katsoa jossain kohtaa. Nokian näyttö. Tää pitää katsoa, että jos tän saa pelaamaan, niin laitetaan se pelaamaan. Jos ei saa pelaamaan, niin sit se kyllä hävitetään. Tää pitäis nyt saada tää. Saakohan tänne nyt, saatana? Saa. Toi pitää nyt vaan saada tästä vittu helvettiin. No, vittu tulen nyt. Täälläkin on tällainen. Me laitetaan tänne nyt kuulkaas tällainen. Me tarvitaan ehdottomasti tänne tällainen. Tosta tollanen kone. Noin. Windows XP. Tää vie 20 wattia sähköä vai mitä vittua tää vie. Monitori pidetään tietysti kiinni. Semmonen sinne. Mitä me saatais se? Tosta kun me raapastaa tuolta kytkimeltä toi. Joo, senkin voisi laittaa kulkee vähän jostain paremmin jossain kohtaa, kunhan keritään. Mistähän se tulee se saatanan USBin johto? Otetaas toi noin. Kyllä tässä paljon sellaista pientä vitun väkerrettävää. Missä se saatana muuten menee se USBin johto? Onko se täällä jossain? Häh? Pääseekö tähän? Mistä se muuten vittu ihan oikeesti on joskus tullut? Perkele! Täällähän se jossain on, mutta missä se täällä on? Nyt sitä valoa. Valoa mä näen. Vaan jossain tossa se nyt on. Tosta menee tonne taakse. Hetkinen perkele, täälläkin on muuten USB-kamera. Onks tää se Rontin kamera? On Rontin vesikuppikamera. Jaksaskohan toi kaksi konetta pyörittää? Mä en tiedä miten sinne laittais kaksi erillistä noita. Vittu, pitäähän se nyt saada sieltä jotenkin. Mihin se muuten vittu ihan oikeesti menee? Sit ei nyt näy ja se menee jonnekin tonne alas. Minkä helvetin takia? Onks täällä jännitetty? Onks se tossa? Miks tää vittu pitää olla tällainen? Tulen nyt. Tossa se on, mutta onks se nyt sit oikeesti tää? Mä olis mennyt ottaa sen vittu tänne näin. No siinä. Tähän joutus nyt sitten laittamaan, kuulkaas toi. Laitetaan tohon toi kamera. Kiinni noin. Sit otetaan täältä tämä tänne kiinni. Tääkin on vittu tällainen vittumainen, että miksi tää pitää olla näin paksu tää kaapeli? Sekin mua vähän niinku vittu nyrppii. Noin. Ja sit tää nitkuu, natkuu. Näin montaa kertaa muuten saa heilutella näitä johtoja, kun ne on paskana. Valitettavasti. Sit me
Me kyllä laitetaan tää tänne nyt tänne kauemmas. Se Nokian näyttö saa olla tossa. Sitten meidän pitää jostain löytää sille monitorille. Niin kuin näette, niin sitten jo vähän aikaan. Tää on ihan muuten paskan peitossa tää näyttö. Tässä on muuten jostain syystä ihan tuollaista saatanan kauheata. Tuntuu niin kuin rasvasta rasvaa, että se ei lähe. Verkkoyhteydet tolle koneelle tarvitaan. Siinä on kaksi verkkoyhteyttä, tossa ja tossa. Vittu, tähän voisi laittaa kaiuttimetkin tähän näin. Täällä vois... Jaksaskohan tää... Ei vittu, kun ei se jaksa pyörittää. Se olisi kyllä ollut ihan kiva, kun siihen olisi saanut musiikin kuuntelun mahdollisuuden. Kaksi kaiutinta siihen ja tossakin on muuten yksi mini-PC. Tässä näin. Mä tarttisin nytten tänne perkele virta lähteen. Mistä mä... Tos olisi oikein kokone. Onks tää... Mitä helvettiä? Akkulaturi. Tuolla on hiiren paskaa taas ihan vitusti. Mä en oo tätä viittinyt työntää nytten vielä sinne, kun... Mä ajattelin, että jos mä imuroisin ton ihan mustanaan saatanan paskaa. Joo. Mun tarvii nyt löytää ton Nokian näytön, niin... Virtalehen. Mä jossain näin sellaisen, mutta mä en taas muista missä. Se on ihan sama kyllä periaatteessa, mitä sinne tunkee. Siellä saa olla 12 volttia ja tälleen. Ei oo mitään hätää. Mikähän tonne lähtee tonne kämppään johto? Eihän se tää nyt perkele oo. Ei ku toi menee tonne. Mitä luultavimmin. Koska tosta lähtee ulos ja toi menee tonne ykkösporttiin tollanen. Mun pitäis vittu saada selvitettyä nyt sekin. Mistä mä nyt löytäisin sen? Olen tässä. Nokia display. Meillä on nimittäin jossain valmiita. Mä en nyt jaksa lähteä etsimään kauheasti, mutta katsotaan, löydetäänkö me web-jääkaappi toimintaa. Se olisi ihan kiva, kun se saatais pelaamaan. Muistas vaan, mihin mä oon laittanut sen. Mitäs tässä? Ei oo tossakaan. Mikäs tää muuten on? Mitä täältä löytyy toisesta päästä? Löytyykö täältä nyt kumminkin liitin? Löytyy. Mut mitä täältä tulee pihalle? Kun ei oikein lite on. Tää on varmaan kännykän laturi. Tässä löytää Nokia display jostain. Niin mä saisin ton web-jääkaappikameran toimimaan. Pääsin sitten katsomaan, minkälaisia makkaroita meillä on välillä. Sitten minkälaista viinaa on ja... Tälleen. Täällä on jossain mädäntynyt hiiri nyt ihan oikeesti. Mutta parempi mädäntynyt hiiri kuin saatana paskantava ja saatana paikkoja tuhoava hiiri. Että... Molempi, hyvempi, parempi. Täällä on nimittäin, tuolta tulee noita lämpöjohtoja tänne. Tai noita putkia. Niin mä luulen, että sieltäkin nakertautuu noita hiirulais. Mikäs tämä? Ei kun tossa oli joku web-serveri. Tää on muuten mielenkiintoinen värkki kans saatana. Pitäis joskus kokeilla. On jäänyt kokeilut väliin. Mutta tässä on niinku kahdelle kameralle paikka ja se tekee web-serverin siihen. Sitä pystyy niinku aliverkon IP:stä sitten. Tai kyllä kai sen pystyy laittamaan sen kun laittaa vaan. Niin
näkymään. Mulla on siinä CD-levy ja sitten tuolla on yksi laatikollinen CD-levy ja siellä on mun varmuuskopioita ja tällaisia, mutta eihän niitä ole mitenkään merkattu, että mä en niin oikein, vittu, onks tää 40 minuuttia pelkkää härää. Mä taidan nyt taas yrittää jatkaa tässä tätä säätämistä, niin. Sunnuntaina on hyvä säätää ja tälleen. Pitäisköhän tää flipperkin korjata tässä? Mun pitäis se kaasukolvi saatana löytää. Ja sit toinen juttu. Et mun pitäis saada, kuulkaas, tänne nyt. Tänne laitettua nyt tällänen. Tiedättekö te mitä? Mä taidon laittaa sen nyt, saatana. Mä haluun vähän tosta tota. Missähän se oli se porakone nyt sitten? Jossahan se oli se porakone. Nyt sekin on taas niinku varmas talles. Vai ei kun vittu, veinkö mä sen tänne? Toi muuten toi ES pistää pärisee. Kyllä toi muuten ei sitä kauheasti kannata kyllä nauttia. Kohtuudella. Täällä on väärä pää. Hoho. Mä en löytänyt sitä sovitin takaa. Vittu. Tää on vähän tällä. Tätä ei olisi tarkoitettu tähän hommaan, mutta se nyt kun menee sinne, niin se menee. Se menee sinne ja sitä rataa. Tässä on liikaakin muuten näitä päitä. Mikähän täällä nyt olisi se oikee? Tossa on nyt joku ristipää. Noi! Sitten me tehdään semmonen temppu, että meillä oli jossain tässä kyprokkiruuveja. Muistaakseni ihan tässä näin. Siinä. Katotaas. Saadaanko me, saatana. Toi on hyvä. 3, 4. Ja voi ottaa melkein tohon roikkumaan. Nyt pitäis vaan. Ei tää nyt käy. Tää ei nyt vaan vittu käy. Laitetaan tää tähän näin. Vähäksi aikaa kuvailemaan. Otetaan täältä tämmönen palli. Palli. Porakone. Noin. Tässä ei kauheasti nyt passaa. Pysyisköhän toi tos? Vittu, se ei pysy, saatana. Otetaan tähän tämä. Mitä mä saisin pysymään ton tossa? Tähän kuitenkin tulee, ja tästä kun tää tippuu vittu, niin se tippuu tohon perkele. Mä olin just noin, mä meinasin, että siinä helposti käy. Vittu! Ei tää pää ei nyt käy. Täytyy vaihtaa pää siis toisin sanoen. Olisin jo auki sieltä. Kun mä haluisin noi kuulokkeet tonne yhteen saatanan osoitteeseen saa. Katsotaas pysyykö se tossa. Pysyy. Mennään vaihtamaan äkkiä toi pää tosta sellaiseen, että se pysyy paremmin. Kiinni. Tosta otetaan sitten vähän toisenlaista päätä. Ei oo tääkään muuta. Tää ruuvihan on perseestä. Mä otin vääränlaisen ruuvin. Toi ruuvi oli ihan ruosteessa, kuulkaas ihmiset. Olisiko sitä pitänyt vähän enemmän niinku kattoa tuota juttua, mut tää on muuten perseestä. Tää lasi on tossa alle ja tää jos tulee tosta alas, niin voitte olla aika varmoja, että se osuu. Niin, nyt se on se saatana ruuvin pää laittamatta tässä tänne koneeseen. Noin.
Laitetaan. Noin. Sitten tota, koitetaan tällä systeemillä nyt sitten mennä. Nyt se tietysti menee väärään suuntaan. Nyt se kai pyörii oikein sen suuntaan. Otas tohon. Nyt kun mä en näe saatana yhtään. Miks et sä mene perkele sinne. Ei tääkään ei nyt oikein kunnolla pyöri, mutta mun pitäis saada tota, pitäis saada tohon toi kiinni. Tässä sais olla taas kaveri auttamassa. Perkele, tää on ihan oikeesti, nää on sellaisia juttuja, että tuppaa toi käsi vaan niinku keskellä. Et se on nyt se ongelma. Saaks tän nyt tähän? Miksei tää vitun paska nyt voi mennä tonne, kun mä en näe. Pysyykö se nyt siinä? Mä en jumalauta oikein kunnolla, kun mä en näe. Siinä on se mun ongelma. Katsotaas. Täällä on ruuvi. Näs laittaa vielä toista päätä tänne. Toista päätä tänne. Oho. Toi vois vaikka toimia. Toi vois perkele toimia. Se on kumminkin, tähän ei painoa paljon tuu, mutta se on nyt syytä olla siellä kumminkin kiinni. Mun mielestä nyt. Onks täällä vittu joku? Ei joo. Miks tää saatanan paska tekee näin? Ihan kun täällä olisi joku saatana iskuporakone, mutta ei täällä oo. Ja mun mielestä nää nyt osuu kiinni hyvin. Vittu! Onks täällä joku saatana momentti vittu päälle? Mistä sitä säädetään? Mun mielestä ei oo, mutta tota, katsotaan. Miks toi pyörii niinku tolleen tyhjää tavalla? Häh? Mikä vittu tän tekee? Onks tää nyt jo rikki? Toi saatana päätös. Ja mun pitäis saada tämä tänne kiinni. Tää on nyt vähän huono, kun se ei oo vielä hyvin. Sitten tässä on oikeesti vaarana saatana sekin, että miten, minkä vitun takia tää ei niinku kunnolla tonne osu. Katsotaas tota toista konetta. Tässä on väärä pää. Se ei istu oikein kunnolla tonne. Tonne saatana. Jaksaskohan tämä? Tämä kone vetää. Tää on vähän heikompi tasoinen kone. Tää ei oo niin hyvä, mutta koitetaan, jos tällä. Miks tää vittu oikeesti on tällä? Miksi se hutkii tyhjä? Onks tää nyt oikeesti vittu? Ei se mene. Miksei se mene? Toi menee. Laitetaan toikin vielä tohon kunnallakin. Oho. Ihmiset kulkaa perkele, kun toi näkö alkaa menee, niin se on aika vittumainen juttu. Nyt se sitten. Hetkinen, se meni muuten poikki. Eli on tässä nyt voimaa, ruuvi meni poikki. Otetaan uusi ruuvi. Saisinkohan mä vedätettyä sen sinne vittu kiinni. Kanta hajossa. Ai ai ai.
Se oli just toi ylempi.